Moro vaan, se on sunnuntai nyt ja mulla on nyt ihan mukava viikonloppu ja oon nyt tällä hetkellä ja torstaina itse asiassa tuli tänne jo yksi kaveri yökylään. Katsottiin telkkaria ja sitten vähän maistettiin alkoholeja ja tällaisia ja sitten se lähti perjantaina, se oli yhden yön, niin sitten tuli pari muuta kaveria, kun ne kysyi, että saako tuoda tänne, että jos juotais tälleen, niin mä sanoin, että sen kun tuutte, että sitten ne tarjosi mulle juomia ja mäkin lähdin niiden kanssa juomaan ja juotiin täällä ja sitten kun oltiin juotu, niin kaverit halusivat lähteä Juvalle tälleen, niin mä lähdin niiden mukana Juvalle. Oli se kyllä mukavaa ja sitten me juotiin siellä matkalla, kun mentiin Juvalle ja käytiin baarissa ja oikein mukavaa. Mukavaa nyt tälleen vaihteeksi, kun on ollut monta viikkoa tällaista, että mä oon yksin kotona ja meinannut masentua täällä, kun ei mitään tekemistä eikä ketään kaveria kenen kanssa olla. Ja nyt oli onneksi vihdoin viime muutos tässä tilanteessa, että oli kavereita täällä ja pääsin niiden mukana Juvalle ja kaverit olla sielläkin ja olin kuskinakin ja tälleen mukava päivä. Torstaina, ei torstaina, kun anteeksi lauantaina, niin silloin perjantaina oli baarissa tälleen, niin oli pikkasen huono olo herättyä, että päähän jo mootti ja sitten oli hirveän väsynyt ollut. Sitten mä siinä samana päivänä lähdin kuskiksi sitten, että en lähtenyt heti aamusta, kun oli vielä alkoholia veressä, että eikä mua päästetty rattiin. Että, ja onneksi en mennytkään, olisi varmaan kortti lähtenyt, jos olisin lähtenyt ajelemaan, mutta onneksi en lähtenyt, niin lähdin sitten illemmalla ajelemaan ja sitten oli jo silloin ihan selvä päättää, kun en mä nukkunut varmaan kuin 6 tuntia. Ja 3 me mentiin nukkumaan ja kahden jälkeen me lähdettiin baarista, että kyllä se ainakin se 14 tuntia pitää olla ilma ennen kuin voi ajaa, jos on juonut paljon tälleen. Niin sehän palaakin sut hitaasti se alkoholi verestä, että se ei ihan hetkessä haihdu, että joutuu olemaan useammankin tunnin, jos juon muutamankin oluen. Niin. Ja mukavaa se olin kuskina ja sitten käytiin kaverita baarissa ja siinäpä se sitten lauantai meni. Ja sitten tänä sunnuntaina mä lähdin 2:15, niin lähdin tänne Mikkeliin bussilla, niin tulin sitten nyt vähän aikaa sitten kotiin ja nyt tässä nyt ollut. Kuuntelin vähän aikaa Spotifysta musiikkia ja sitten join kahvia ja kävin äsken tuossa tupakalla ja tällä nyt vähän rentoudun tässä. Saan nyt olla vähän aikaa yksin ja huomenna sitten taas alkaa arkipäivä ja kouluun pitää mennä. Ja kyllä mä tykkäsin oikeastaan se viikonlopusta, että oli kiva olla kavereiden kanssa. Mieluummin kavereiden kanssa kuin on yksin. Harmi vaan, kun tää Mikkelin alueella ei ole hirveästi kavereita kenenkään olla, niin suurimmaksi osaksi mä sitten täällä yksin on ja vietän aikaa. Vaikka se on aika turhauduttavaa olla yksin, kun olisi kiva aina kun se seuraa tai jotain kaveria kenenkään olla. Mut ihan jees, ei mitään niin moitittavaa tästä viikonlopusta. Mukava päivä oli ja tälleen. Mä nyt mietin, että jaksaisinko mä aloittaa pelaamaan vai mitä mä sitten tekisin. Mutta mä päätin, että mä tein nyt tästä videon tästä, niin olisi ihan mukavaa. Pitää katsoa, jos sitä menisi ensi viikonloppuna taas uudelle Juvalle kaveritten kanssa oleskelemaan. Kun suunnilleen kaikki kaverit on sen Juvalla, niin ei täällä Mikkeissä ketään kaverit on, niin Juvalla on ne kaverit, niin sen takia mä tykkään myös siellä olla tällaista. Mutta ei mua sen kummosempaa oikeastaan oo, että mä ruven lopettelemaan ja mun pitäisi varmaan ruveta vähän siivoamaankin tää asunto, kun tää vähän sotkunen siitä torstai- ja perjantai-ajoilta, kun tää juotiin täällä pulloja ympäri pöytiä ja lattioita. Pitäisi vähän raipata noita ja sitten pikkasen astiota tiskata ja tälleen, niin se olisi siitä. Sitten varmaan kohta pelailla vähän aikaa jotain peliä. Varmaan NHL tai Ghost Recon voisin pelailla. Mutta ei sellaista. Ei, mutta yhtään se kummosempaa. Mä ruven lopettamaan tämän tähän, niin nähdään ensi videossa. Moi.